Se on vesijumppaa, mutta liikkeet painottuu nyrkkeilyyn ja potkuihin. Aika paljon oikeastaan niin pelkkää potkua. Tietenkin juoksua ja muutakin tulee sinne joukkoon ja perinteisiä vatsalihasharjoituksia, mitä vesijumpissa yleensäkin tehdään, mutta sitten siellä selkeästi tehdään enemmän nyrkkeilyä ja potkuja. No kenelle tällainen vesinyrkkeily sitten sopii? Välttämättä kauheasti osaa äkkiseltään rajata, että kenelle se ei sopisi, mutta sanotaanko, että voi olla ensiksi, jos on polvissa ja lonkissa jotakin ongelmaa tai liikkuvuudessa ongelmaa, niin saattaa olla vähän haastavaa lähteä ensin niitä liikkeitä tekemään, varsinkin potkuja, mutta mä luulen, että se lähtee. Sitten vesi on kuitenkin semmoinen tavallaan turvallinen elementti, että niin pystyy melkein kuka vaan sitä tekemään. Et jos sä oot aikaisemmin käynyt vesijumpissa, niin varmasti tuollakin pärjää. Liikkeet todennäköisesti vaan on pikkusen erilaisia, mihin on totuttu. No kuinka hyvin tämä kehittää tätä aerobista puolta sitten, että onko tämä semmoinen, mikä hengästyttää oikein kunnolla? Niin, siis kaikkihan liikuntalajit hengästyttää riippuen tietenkin tekijän omasta tekemisestä, mutta siis todennäköisesti mä pidän siitä puoleen, että varmasti kaikki hengästyy. Onko tässä musiikki mukana? Joo, tulee musiikki mukaan ja varmaan vielä jonkun verran hakee sitä muotoa, että se on pikkusen haastavaa. Tai ei se nyt haastavaa ole, mutta siinä on hakemista, että saadaan se musiikki menemään esimerkiksi rytmiin, koska mä teen yhdistelmiä lyöntien ja potkujen kanssa. Niin se, että löytää sieltä semmoiset musiikit, että sointuu siihen tai oikeastaan pysyy siinä rytmissä, koska potkut on esimerkiksi paljon hitaampia tehdä vedessä kuin sitten taas kuivaamaan. Se, että mä voin kuivaa harjoitella kyllä ja se tuntuu hyvältä, sit kun mä tulen testaamaan veteen, niin ei pääsekään enää rytmiin. Mutta se varmaan hakee muotoa ja löytyy itsekin. Kuinka usein nyt sitten täällä Rauman uimahallissa tätä vesinyrkkeilyä on? No ainakin nyt sitten aluksi on 3 kertaa viikossa on säännöllisesti mun tunnit ja sitten niinä kertoina kun on vaihtuva ohjaaja, niin todennäköisesti jos on mun vuoro, niin vedän sitä ihan omaa juttua. Saattaa olla sitten joku viikko pääsee useamminkin, mutta 3 kertaa viikossa on ainakin.